No niin, hyvää iltapäivää. Ja mä oon Esa Räsänen fysiikan laitokselta, siellä laskennallisen fysiikan professori. Kiitos kovasti, että pääsin tänne mukaan kertomaan omia kokemuksia avoimesta tutkimuksesta. Tosiaan tässä niin tämä on nyt vähän tieteenala kohtainen näkemys, mutta tämä jossain määrin kattaa myös matematiikkaa, tietojen käsittelytiedettä ja muita lähellä olevia yleisesti laskennallisia tieteitä. Mitäs mä saan tässä koko näyttö tilan F11. Tämä PowerPoint on tosiaan suljetun lähdekoodin ohjelmisto, niin en ole tottunut käyttämään sitä. Käytän LibreOfficea tai OpenOfficea, jotka ovat avoimen lähdekoodin ohjelmisto. Hyvä. Näin. Mulla on tässä nyt kolme pointtia tai kolme näkökulmaa. Puhun tieteellisistä tuloksista, miten me niitä julkaistaan, mitä vaihtoehtoja meillä on ja mikä on avoimen tutkimuksen rooli ja näkyvyys. Sitten puhun koodeista, miten me käsitellään koodeja, julkaistaanko me niitä, jos niin miten ja miksi. Ja viimeiseksi sitten, että entäs numeerinen data, julkaistaanko me sitä, jos niin miksi ja milloin. Hyvä. Eli jos nyt lähdetään ihan perinteisestä julkaisutavasta, joka meillä on aika omalla alalla standardi. Jos me lähdetään ihan lähtökohdasta, niin puhutaan avoimesta tutkimuksesta, niin se on vähän paradoksaalista. Tutkimushan on lähtökohtaisesti avointa. Että semmoinen käsite kuin suljettu tutkimus on, mun mielestä sitä ei ole. Että tutkimus on avointa. Se kuuluu tieteen pyhiin periaatteisiin, että tieto jaetaan muille. Mitä tulee sitten, puhutaan perinteisistä tiedelehdistä. Lähtökohta oli se, että valitaan semmoisia lehtiä, jotka on mahdollisimman laajasti saatavilla ja mieluusti ilmaiseksi tai edullisesti ainakin mahdollisimman monelle. Ja mitä tulee fysiikkaan, niin meillä on siinä mielessä onnellinen asema, että lehtien saavutettavuus ja vaikuttavuus korreloi melko hyvin. Ja tällä mä viittaan nyt lähinnä APS-lehtiin, American Physical Society, joka on tosiaan voittoa tuottamaton yhteisö ja toimii isona julkaisijana sitten fysiikan alalla. Siellä on esimerkiksi Physical Review Letters ja Physical Review, jotka on varsin luettuja lehtiä ja hyviä lehtiä. Ja siellä me paljon julkaistaan ja nämä APS-lehdet on lähes poikkeuksetta kaikissa yliopistoissa saatavilla, koska ne on aika edullisia, koska kyseessä ei ole voittoa tekevä kustantaja. Mutta sitten tietysti APS on vaan se on alakohtainen, että jos sitten jotain erityisen suurta ja hienoa saadaan aikaiseksi, jotka kiinnostaa sitten muitakin tieteenaloja, niin totta kai lähestytään sitten näitä niin sanottuja huippulehtiä Nature Science. Ja ne ovat tietysti, niin kuin tiedetään, niin varsin hinnakkaita, hyviä lehtiä, mutta varsin hinnakkaita julkaista. Sitten myös on laadukkaita Open Access-lehtiä, kuten PLOS ONE, joka on poikkitieteellinen. Mutta kuten kohta nähdään, niin tämä tiedon jakamisen kannalta tämä ei ole ongelma. Mä viittaan tällä nyt lähinnä näihin arkistoihin, jossa me julkaistaan lähes kaikki tulokset. Vielä Open Access-lehdistä omalla alalla. Niin fysiikassa on ollut jo 90-luvun lopulta tällainen kuin New Journal of Physics, jonka nimi nykyään ei ehkä enää niin New Journal of Physics, mutta on ihan hyvä lehti. On saanut, tässä on Impact Factor, se on tuolla neljän paikkeilla, että se on ihan hyvä lehti. Ja ei kovinkaan, se on tuon Institute of Physicsin toimittama, että eikä kovin kallis. Ja nyt on tullut tämä Scientific Reports, joka on sitten Nature Publishing Groupin tämmöinen alalehti, Open Access-lehti, niin se on fysiikan alalla aika kovassa nousussa. Siinä on Impact Factor semmoista kutosen luokkaa. Se on lähellä Physical Review Lettersia, että tästä on jotkut ilkeästi sanoo, että tämä toimii sitten levypallolehtenä hylätyille PRL:ille. Että tässä voi jonkin verran olla perää, mutta tämä on hyvin toimitettu lehti. Että siellä on asiantuntevat
editorit, jotka sitten toimii itse myös tutkijoina. Hyvä. Eli tässä kuitenkin tämä Open Access-lehtien kenttä meidän alalla ei ole kovinkaan laaja. Mutta tähän on sitten tässä oikeastaan tämä tärkein syy, eli rinnakkaistallennus ja archive.org. Eli se on meidän tärkein julkaisukanava näiden varsinaisten lehtien rinnalla. Ja tämä syntyi vuonna 1991 Los Alamosin kansallisessa tutkimuslabrassa, jossa fyysikot halusivat jakaa tuloksiaan muille kollegoille. Ja silloin alettiin käyttää tehiä tai latehia, eli tapaa kirjoittaa tekstiä ja kaavaa näppärästi ylös siten, että se on sitten saadaan varsin vähän tilaan nämä artikkelit. Ja tätä kautta se oli aluksi toisella nimellä, se oli tämä LANL Archive. Sitä kautta alettiin jakaa tutkimustuloksia. Tämä oli suunnilleen samoihin aikoihin kuin www syntyi CERNissä, eli World Wide Web. Ja sitä kautta siinähän oli alkuperäinen tarkoitus, että jaetaan tutkimustuloksia muille. Eli tässä on jännä yhteys teoreettisen fysiikan ja sitten netin välillä, että tosiaan www syntyi CERNissä. Ja sitten vastaavasti tämä archive syntyi sitten Amerikan puolella Los Alamosissa. Ja nykyään tätä jo pitkään on ylläpitänyt Cornellin yliopiston kirjasto, ja rahoittajina on yliopisto itse. Täällä on noin $1 million vuosibudjetti, mikä on loppujen lopuksi aika vähän. Ja sitten National Science Foundation on myös mukana, ja myös Euroopan komissio tukee arkaivia. Siinä on joukko lahjoittajia, jotka tukee tätä arkistoa. Ja fysiikan, ei kaikilla fysiikan aloilla, mutta monella fysiikan alalla ja matematiikan aloilla käytännössä kaikki paperit lähetetään tänne arkaiviin yleensä preprint-vaiheessa ennen varsinaista julkaisua. Eli tämä menee niin, että kirjoitetaan tieteellinen artikkeli lähetettäväksi johonkin lehteen ja sitten se lähetetään sinne lehteen ja samalla se lähetetään tuonne arkaiviin. Ja tästä nyt on se etu tutkijalle, että se tieto leviää heti muille, heti saadaan palautetta kollegoilta, että mikä on hyvää, mikä huonoa. Ja sitten se on todiste siitä, milloin se tutkimus on tehty. Eli se on, saadaan heti tulos julki, tona päivänä se lähetettiin arkaiviin, nyt me oltiin ensimmäisenä, vaikka joku sitten väittäisi toista. Eli se on siitä sitten todiste. Täällä on 1 000 000 artikkelia ollut nyt jo, 2014 muistaakseni meni 1 000 000 artikkelin raja. Trikkiä joka kuukausi 8 000 uutta artikkelia, se on aika huikea määrä. Sitten tietysti kysymys, että voiko sinne lähettää ihan mitä tahansa. No lähes mitä tahansa sinne voi lähettää, että sieltä löytyy usein varsin hupaisiakin juttuja, mutta tieteellinen yhteisö nyt toimii niin, että nämä yleensä tunnistetaan nopeasti, että mikä oli sitten aivan roskaa. Ja siellä on myös moderaattoreita, jotka siivoaa nyt kaikkein pahimmat paperit pois. Ja tätä archive-versiota voi tutkija sitten itse päivittää, ja viimeisen version voi lisätä linkin varsinaiseen julkaistuun versioon, siis jossain tiedelehdessä julkaistuun versioon. Eli archive, se että juttu on julkaistu archiveissa, ei ole varsinainen julkaisu. Se voi laittaa CV:hen, että se on lähetetty julkaistavaksi ja se on myös täällä archiveissa saatavilla, mutta ei sitä voi, koska sitä ei ole vertaisarvioitu siinä vaiheessa. Ja tosiaan tästä on nyt kahdenlaista hyötyä, täysin avoin näkyvyys ja sitten tosiaan kilpailutilanteessa todiste siitä, että koska tämä tutkimus on tehty. On muutama lehti, jotka ei salli, että arkaiviin lähetetään versio ennen julkaisua. Esimerkiksi Nature ja Science ja Nanoletters on tällaisia lehtiä. Mutta sen jälkeen, kun juttu on julkaistu näissä lehdissä, niin se voi laittaa sitten jälkikäteen arkaiviin. Ja tosiaan tuonne pääsee sitten aivan kuka tahansa käsiksi. Ihan missä päin maailmaa tahansa, jos nettiin pääsee. Katsotaan, jos mä pystyn demoamaan tätä. Mä klikkaan tuosta aha. Joo, tää on varsin hyvä sivu. Näin, okei, se näyttää tältä. Ja täällä on nyt
Täältä voi selata aiheita, on fysiikkaa, matematiikkaa ja niin edelleen. Tässä ne alat oikeastaan on. Siinä on fysiikkaa, lähes kaikki fysiikan alat, aika laajasti matematiikkaa, sitten tietojenkäsittelytiedettä, jonkin verran biologiaa ja sitten taloustiedettä, statistiikkaa, tilastotiedettä. Ja tuolta voi sitten hakea myös, jos nyt vaikka, mä kokeilen vaikka omalla sukunimellä tuossa. Suomessa on 3 Räsänen nimistä fyysikkoa, katsotaan kuka voittaa. Sieltä, joo, siinä on meikäläisen artikkeli. Artikkeli, tämä on varsin tuore, mikä lähetettiin. Lähetettiin, se löytyy tuosta, tuossa on Sami Räsänen Jyväskylästä ja täällä on sitten, siellä on Syksy Räsänen, se kuuluisi Räsänen sitten täällä näin. Mutta täältä tosiaan, jos nyt klikataan vaikka, otan nyt vaikka tuo, niin siinä on ne kirjoittajat, abstrakti, ja tämä on tosiaan jo julkaistu, tuossa on varsinainen viite, Physical Review A, tuo, tuossa on sitten DOI, tuosta pääsee suoraan sinne APSn tai lehden sivulle. Ja tässä nähdään, että mä oon päivittänyt tämän kerran, eli siellä on varmaan jotain typoja korjattu sitten. Tässä on viimeinen versio, mutta täältä pääsee myös tuohon ekaan versioon käsiksi. Ja täältä voi myös seurata, miten se artikkeli on kehittynyt. Ja joskushan on niin, että siihen viimeiseen julkaisuun tulee sitten ehkä suppeampi materiaali kuin aikaisempaa, niin täältä voi sitten urkkia, että mitä siellä on aikaisemmin ollut. Totta kai tässä autori voi itse modata noita, että ei tarvitse laittaa kaikkia versioita näkyville, mutta joka tapauksessa niin tämä jää nyt tänne, tämä archive-linkki, että kuka tahansa, missä päin maailmaa tahansa, niin pääsee tähän tutkimukseen käsiksi ihan vapaasti. Totta kai jos itse menen papereihin, niin kun meillä on APS-lehdet täällä, niin totta kai mä haluan nähdä nyt sen virallisen julkaistun version, koska on totta kai käy niin, että tänne ei välttämättä nyt päivitetä esimerkiksi proof-vaiheessa tehtyjä korjauksia, että sinne voi jäädä typoja tällaisia. Hyvä. Katsotaan, mennään takaisin tuonne. Joo, eli tämä on osoittautunut nyt sen takia, että tämä on levinnyt niin laajalle, niin tämä toimii hyvin. Että jos lähtisi nyt tyhjästä tekemään tällaista, niin se vaatisi sen, että siinä saadaan iso yhteisö mukaan. Että muutenhan se ei välttämättä toimi. Hyvä. Onko muuten, mä voisin tässä vaiheessa, jos on kysyttävää tästä, mä vaihdan nyt vähän aihetta. Onko arkaivista? Tämä helposti voi herättää kysymyksiä, koska tämä ei kaikilla aloilla ole näin. Tässä on. Okei, jos ei ole, niin jatketaan. Eli koodeista. Kun laskennallista tiedettä tehdään, niin totta kai kirjoitellaan, käytetään koodeja, kirjoitellaan koodeja. Ja sitten tulee se kysymys, että kirjoitettiin koodi, mitä me sillä tehdään? Siihen uhrattiin esimerkiksi 2 jatko-opiskelijaa, meni 8 vuotta, saatiin hieno koodi. Tuotettiin 2 tohtoria ja jaetaanko me nyt se koodi kaikille vapaasti käyttöön? Ja vastaus on, että joo. Kyllä me yleensä me jaetaan se kaikille käyttöön. Mutta useimmiten niin pyritään tekemään se lisensoinnin alla, joista suosituin muoto on GPL, eli General Public License. Ja tästä on monenlaista hyötyä tutkijalle. Voi tehdä tietysti myös kaupallisen lisenssin, sitä tapahtuu, tai akateemisen lisenssin. Tai sitten voi tehdä jonkinlaisen yhdistelmän, että on 2 versiota, on kaupallinen versio ja sitten on tämmöinen vapaampi versio. Ja myöskään avoin lähdekoodi ei estä sitä, etteikö voisi tehdä kaupallista versiota, kunhan se koodi säilyy avoimena. Eli tosiaan GPL tarkoittaa sitä, että kuka tahansa saa oikeuden käyttää koodia, kopioida sitä, muuttaa sitä ja jopa jakaa edelleen sitä koodia. Kunhan säilyttää sen saman lisenssin siinä. Eli niin ei voi tehdä, että me kirjoitetaan koodi, joku teistä ottaa sen ja tekee sen pohjalta firman ja kerää tuotot. Eli se, tai siten, että sulkee sen koodin ja sitten tekee bisnestä. Eli sitä ei saa sulkea enää sen jälkeen, kun se on kerran tehty avoimeksi tällä GPL-lisenssillä. Eli jos levitetään edelleen, niin lähdekoodi on julkaistava samalla lisenssillä. Eikä saa asettaa käytölle tai levitykselle mitään lisärajoituksia. Tässä Richard Stallman on ollut tässä niin kuin ehkä se kaikkein näkyvin hahmo tässä. Tämä on laaja teema ja tässä on kokonainen tämmöinen liike taustalla tietyllä tavalla. Tässä on tiettyä tämmöistä niin kuin
voisi sanoa jopa tämmöistä hippiyhteisöä, joka liittyy tähän GPL-filosofiaan. Ja se on itse asiassa aika syvällinen filosofia, jos siihen lähtee pitemmälle ja ylipäänsä avoimen lähdekoodin filosofia. En mene nyt siihen sen läheisemmin. Mutta jos katsotaan meidän alan koodeja, niin useimmin ne on GPL:n alaisuudessa, että jonkin verran on sitten täysin kaupallisia ja sit myös akateemisen lisenssin alla olevia koodeja. Esimerkkejä avoimista lähdekoodeista. Nämä ei välttämättä tule aina helposti mieleen. Tässäkin on monta koodia, joita varmasti kaikki on käyttänyt. Itse kun laitoin näitä slaideja kasaan, niin tein sen LibreOfficella, joka nyt on lähes sama kuin tämä OpenOffice. Kuvia editoin GIMPin avulla, sitten Firefoxia käytin muun muassa näiden kuvien saamiseen. Ja käyttöjärjestelmänä oli tietysti Linux. Siinä on sitten VLC, varsin hyvä video-ohjelma. WordPress on avoimen lähdekoodin myös. Audacityä en ole tässä käyttänyt. Joo, mutta meidän tutkimuksessa Linux-käyttöjärjestelmä on aika lailla itsestäänselvyys. Että sitä kautta saadaan sitten kätevästi yhteydet supertietokoneisiin ja muutenkin toiminta on helppoa. Että jos me rekrytoidaan henkilö, niin yleensä en nyt voi sanoa kielletään, mutta vahvasti ohjataan siihen, että otetaan Linux käyttöön, koska siitä on sitten monenlaisia etuja. Tässä on meidän, tai ei voi sanoa meidän, mutta ollaan oltu mukana tämmöisessä koodissa kuin Octopus. Ja nyt mä tuun siihen, että miksi sitten kannattaa julkaista GPL:n alla koodeja, joiden tekemiseen on käytetty valtavasti työtä. Eli tässä on nyt Octopus-koodin wiki-sivu, josta voidaan sitten katsotaas, täällä on latest news, tuossa on, että koska julkaistu mikäkin versio. Tuosta voi sitten klikata ja ladata koko lähdekoodin, ja täällä on sitten ohjeita, miten se asennetaan, ja tutoriaaleja, miten sitä käytetään, ja niin edelleen. Ja täällä on sitten lista myös koodin kehittäjistä, joihin voi ottaa yhteyttä. Mutta totta kai tässä ymmärretään se, että nämä koodin kehittäjät on tutkijoita, eivät edusta mitään yritystä, eli pitää, jos haluaa lisätietoja, niin pitää ymmärtää se, että tässä ei ole varsinaista asiakaspalvelua. Ja tässä oletetaan se, että se henkilö, joka alkaa käyttää koodia, niin pystyy perehtymään siihen aika lailla itsenäisesti. Ja totta kai sitten, miten tämä koodi elää, on niin, että ihmiset lähettää kehittäjille kommentteja. Toi ei toimi, tuolla on bugi, korjatkaa, tai sitten korjaa sen itse. Eli tämä koko ajan elää ja kehittyy ja paranee itsestään tai käytön kautta. Mitä ei tapahdu suljetuissa koodeissa, esimerkiksi Windowsissa, että jos sinne tulee bugi, niin ette te sitä itse korjaa tai pistä kehittäjille mailia, että korjatkaa, että se saattaa sitten 15 vuoden päästä olla seuraavassa versiossa niin paremmin. Mutta tosiaan avoimen lähdekoodin ohjelmistot niin on siinä mielessä hyviä, että ne elää jatkuvasti ja kehittyy luontevasti. Ja tosiaan tässä on näiden kehittäjien statementti tänne sivulle laitettu, että tämä on vapaa ohjelma ja GPL:n alla voi tehdä monia asioita, mutta jos käytät tätä koodia, niin viittaa meidän artikkeleihimme, jossa olemme tämän koodin esitelleet. Eli tämä on sitten sitä tieteellistä hyvää käytöstä. Eli jos käytetään Octopus-koodia, niin viitataan kehittäjien artikkeliin, jossa tämä koodi on esitelty. Ja viittauksia kaikki tutkijat haluaa. Et Octopus-koodilla on tuhansia viittauksia. Se on varsin iso lisä tämän koodin kehittäjien CV:hen, että tämä on se, mitä mekin halutaan, kun me julkaistaan koodeja, että viittauksia tulee ja ihmiset käyttää ja on tyytyväisiä. Näin, mutta tämä ei tietenkään ehdoton vaatimus, mutta totta kai käytännössä en ole nähnyt ikinä esimerkkiä, että olisi käytetty esimerkiksi tätä koodia eikä ole sitten viitattu, koska se tulee heti ilmi kyllä siinä artikkelissa. Miten koodeja sitten julkaistaan, niin meidän ryhmässä on nyt ollut kahdenlaista, GitHub ja Bitbucket. Tässä on nyt esimerkki kolme koodia, viimeaikaista koodia, joita ollaan. Katsotaan, jos mä tuosta klikkaan. Joo, toi on luotettu sivusto. Joo, niin täällä nyt on johdatus tähän koodiin, mistä on kyse. Ja sitten tuossa, if you wish to cite ITP2, eli tätä koodia,
niin sitten tuohon paperiin on syytä viitata. Ja tämä nyt on se meidän artikkeli, jossa me esiteltiin tämä koodi, demottiin sitä ja sitten tehtiin tuloksia, joita ei aikaisemmilla koodilla pystynyt tekemään. Tämä Computer Physics Communications on varsin hyvä lehti julkaista koodeja sekä siihen liittyvää tutkimusta. Eli tämä on tämmöinen kombo. Siinä mielessä täällä selitetään tämä menetelmä ihan kaavatasolla. Ja sitten täällä löytyy linkki itse koodiin ja lähdekoodiin. Hyvä. Sitten numerisesta datasta. Tämä on nyt se kolmas asia, että mä oon puhunut artikkeleista, koodeista ja sitten varsinainen data. Tämä ei ole niin yleistä meidän alalla, mutta siihen on luonteva syy. Lähinnä siksi, että dataa on todella valtavasti helposti. Ja toinen syy on se, että yleensä me julkaistaan tarkat parametrit, joilla ne tulokset on laskettu. Ja yleensä on vieläpä käytetty sitten vapaasti saatavaa ohjelmistoa, eli kuka tahansa voi tehdä ne samat laskut jälkeenpäin ja saada samat tulokset, joten ei meidän sitä lopputulemaa siinä mielessä kannata ihan numeroina antaa. Mutta totta kai sitten tutkimusryhmien sisällä niin me jaetaan dataa esimerkiksi Dropboxilla ollaan ihan jaettu. Mutta tässä on alakohtaista eroa, että totta kai jos on lääketieteellinen tutkimus, jossa 20 vuotta piikitetään ihmisiä ja otetaan dataa, niin se ei ole siinä määrin semmoista dataa, että tässä parametrit tehkää sama. Että siihen menisi se sama piikitys 20 vuotta. Että tässä kuitenkin laskennallinen fysiikka, niin se data tuotetaan itse laskuilla. Laskut voi toki olla raskaita, mutta ne pystyy sitten kuka tahansa tekemään suoraviivaisesti, kun tiedetään mitkä on parametrit. Hyvä. Niin kuin omasta tutkimuksesta mulla on yksi esimerkki, jossa me ollaan julkaistu ihan data sellaisenaan. Ja PLOS ONEissa tämä on yleensä tämä on standardi. Jos mä klikkaan tuosta tuonne artikkeliin, mä vaan näytän miten se data täällä on. Tämähän on Open Access-lehti, tämmöinen poikkitieteellinen lehti. Jos mä menen tuolta Supporting Information, niin tuossa dataset. Klikkaan datasettia, niin siinä on kaikki data, minkä pohjalta tämä artikkeli on tehty. Eli tässä on käytännössä 1000 riviä ja kaksi saraketta. Tuomas Virtanen ei ole enää täällä, mutta tämä on hänen musiikkitiedostosta ottamaansa dataa, jota me sitten käytettiin tähän analyysiin. Mutta tästä voi kuka tahansa copy-pastata tämän dataa ja tehdä mitä analyysejä haluaa. Et tässä tapauksessa tämä datasetti oli niin pieni, niin me pistettiin se tuonne vapaasti saataville. Vaikkakin tämän datan saamiseen signaalin käsittelyn keinoin meni jonkin verran aikaa, että ei ollut täysin suoraviivasta. Tästä jos kiinnostaa, niin tässä on aika, jolloin on lyöty rumpua, ja toisessa sarakkeessa on se voimakkuus, jolla rumpua on lyöty. Eli näiden aikojen erotuksista me saadaan sitten iskojen väliset intervallit. Ja tässä paperissa me sitten tutkittiin, että miten nämä intervallit ja dynamiikka skaalautuu, ja sieltä löytyi yllättäviä fraktaalisia piirteitä. Hyvä. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Kiitos kovasti mielenkiinnosta. Ja mielellään vastaan kysymyksiin. Onko te julkaissut tuota Octopusia jossain tämmöisessä kansainvälisessä niin kuin menetelmätietopankissa? Et siitä on tehty tämmöinen niin kuin paperijulkaisu, mutta onko se tämmöisessä keskitetyssä paikassa? Joo. Liittyy siis niin kuin nimenomaan menetelmien julkaisemiseen, ei niinkään paperien tai datan, vaan niin kuin semmoinen vähän niin kuin sitä väliltä. Ne paperit, joissa Octopus on julkaistu, niitä on 3 kappaletta, koska tämä koodi on kehittynyt niin paljon, että on ollut syytä tehdä uusi. Mutta ne on papereita, joissa käydään läpi teoria, joka on siinä taustalla. Tämä teoria on sinänsä jo vanha, 60-luvulta ja 80-luvulta, ja siitä on Nobel-palkinto annettu. Siihen ei sinänsä tule uutta, mutta sitten se implementointi on sitä uutta. Ja se on aika tarkasti käyty läpi näissä julkaisuissa niin kuin menetelmäpuolella, että miten on
Tämä on tämmöinen gridipohjainen ohjelma, että halutaan vaikka molekyylin elektronirakenne ratkaista, niin jaetaan avaruuspisteisiin tietyllä tavalla ja sitten siellä ratkaistaan elektronitiheyttä tämän teorian perusteella. Se on selitetty siellä niissä papereissa, plus on sitten esimerkkeillä avattu, että miten se toimii. Tämä jatkokysymys on se, mihin mä tähtäisin. Eli näkisitkö mitään arvoa tämmöiselle, sanotaan nyt vaikka kansalliselle menetelmätietopankille, jos olisi niin kuin poikkitieteellisesti tämmöisiä. Et tokihan näitä julkaistaan usein niin kuin papereina jossain julkaisussa ja sitten niin kuin avoin lähdekoodi löytyy jostain. Mutta olisi semmoinen niin kuin nimenomaan menetelmiä voisi hakea täältä tyyppinen palvelu. Joo, riippuu miten määritellään menetelmä. Niin, että se kiinnostaa. Että puhutaanko numerisesta menetelmästä vai sitten teoriaan pohjautuvasta, niin kuin teoriatason menetelmästä vai sitten enemmän ihan numerisesta ratkaisusta. Jos puhutaan numerisista menetelmistä, niin varmasti olisi hyvä, että olisi jonkinlainen tietopankki siitä, että mitä on jo tehty. Ja onhan näitä tietysti kirjastoja, joita jatkuvasti esimerkiksi Octopus käyttää, laskentakirjastoja, Fourier-muunnoksia, ne on standarditavaraa. Et, joo. Tämä oikeastaan tietyllä tavalla on jo. Mutta sitten jos mennään niinku yhtä tasoa lähemmäs sitä teoriaa, niin siinä olisi varmaan syytä käydä läpi ne menetelmät. No, mä ajattelen näin ja ajattelen samalla kuin puhun, että ei tule hyvin muotoiltuna. Mutta jos mennään tuonne, joo, mäpä näytän tämän yhden linkin tästä vielä. Tässä on nyt ohjelmistoja, kvanttikemian ja kiinteän olomuodon fysiikan ohjelmistoja, joista Octopus on yksi. Et tämmöistä, täällä on ihan Wikipediassa niin lista. Tässä näkee sitten, että millä lisenssillä se on. Tuossa on lisenssi. Ja millä ohjelmointikielellä, mitä kantafunktioita käytetään ja mitä ominaisuuksia sillä on. Ja täällä on näitä teorioita, esimerkiksi tuossa DFT on tämä, mitä Octopus käyttää, GPU, että voidaanko käyttää näitä grafiikkakortteja laskemiseen. Tämmöistä on, mutta sitten, että mitä kukin koodi sisältää tarkemmin, niin semmoista mun mielestä luokittelua ei ole. Tuolla on esimerkiksi tämä Octopus. Mä voisin kommentoida, vastaavaa on tehty tuolla neurotieteen puolella, niin tällaisessa kansainvälisessä neuroinformatiikka-organisaatiossa. Eli siellä on enemmänkin ehkä kerätty just tämmöistä metodista tietokantaa myös. Mut jotenkin tuntuisi, että kansallinen olisi vähän pieni ympäristö. Joo, kyllä. Jos haetaan kansallista, niin sitä tuskin. Tämä on kuitenkin niin, esimerkiksi Octopusia kehittää 20-30 tutkijaa ympäri maailmaa, josta me ollaan oltu mukana. Ei tällä hetkellä olla, mutta ollaan oltu mukana. Siinä on monta, että se pitäisi ajatella niin kuin tämmöisenä, vähän niin kuin arkaivin osalta ehkä tämmöisenä maailmanlaajuisena yhteisönä. Tietysti Suomi voisi olla siinä edelläkävijä. Olisiko vielä kysymyksiä Esalle? Jos ei, niin kiitos paljon. Päästetään Sampo lauteille. No, toimii. Joo, päivää vaan mä oon. Tuukkasen Sampo tuolta Systeemitekniikan laitokselta on siellä ollut vähän yli vuoden nyt apulaisproffana ja en ole tämän asian ekspertti, kuten kohta näette, mutta mä luon ehkä tuon Esan jälkeen tämmöisen yksittäisen tutkijan kokemuksen, koska olen kuullut tuosta tutkrissista, varmaan olette kuullut siitä, mä oon kuullut siitä paljon valitusta ja hyvin paljon tutkijoilta, että kun pitää ne kaikki julkaisut laittaa sinne ja näin, niin halusin antaa positiivisen kokemuksen aiheesta. Niin mä kerron ensin
niin kuin rinnakkaisjulkaisemista lyhyesti ja sitten annan omia ongelmana kokemiani esimerkkejä aiheesta. Eli niin kuin tässä nyt tuli ilmikin, niin meillä on tämä ArxiX, johon itse olen törmännyt, olen kokeellinen fyysikko, ollut, siis väitöskirjatyössäni törmäsin tuohon ArxiXään ja sitten kun on tullut näitä research-keittiä ja nyt viimeisimpänä akademia.edu, niin tällaisia, mihin voi ladata oman submittoimasi artikkelin esimerkiksi muiden tarjolle, joilla ei ole lisenssiä niihin mahdollisesti kalliisiin julkaisijoihin. Sitten LinkedIniin ilmeisesti ei saa ladattua rinnakkaisjulkaisua, mutta siellä on ne julkaisu ja muut tiedot ja sinne voit kirjoittaa abstraktia ja tällaista. Mutta sitten tuli tämä TTY:n tutkris, joka on siis TTY:n ylläpitämä tavallaan CV-portaali, mutta se toimii myös hyvänä rinnakkaisjulkaisuportaalina. Ja sitten nämä tutkrissiin lisätyt julkaisut siirtyy tällaiseen kansalliseen Juuli-nimiseen tietokantaan tietyllä viiveellä. Mä oon itse havainnut, että se viive on yli vuosi, mutta en tiedä mistä johtuu ja onko siihen mahdollisuutta vaikuttaa sitten itse. Sitten eräs ongelmaesimerkki. Sellainen, että mä oon itse lisännyt tuollaisen oman artikkelini tuonne ResearchGateen submittointivaiheessa, eli preprint-vaiheessa. Ja sitten jostain syystä Google Scholari on luonut sille väärän referenssin, ja sitä ei ole mahdollista poistaa eikä päivittää, koska Google on täysin automatisoitu, siis Scholari on täysin automatisoitu, eli se hakee sivuilta viitteitä, ja sitten se oli löytänyt täältä mun preprintistä semmoisen kuin measurement 13.14 jostain kohti, ja laittanut sen tuonne niin kuin julkaisutiedoiksi, joka oli täysin väärä. Sitten kun se lehti, tai se julkaistiin varsinaisessa lehdessä, niin se ei enää päivittänyt sitä tietoa sinne. Ja mä oon sitä yrittänyt ottaa yhteyttä tuonne Googlelle, ja he vastasivat, että ota yhteyttä kirjastoon, ja sitten mä oon ottanut Kaisaan yhteyttä, ja ei ole ratkennut tämä ongelma. Tämä on semmoinen huonompi esimerkki siitä, että mitä voi käydä, jos käyttää tällaisia ikään kuin kaikille tarjolla olevia automatisoituja palveluja. Eli tutkris on vähän ehkä luotettavampi tässä suhteessa. Ja no sitten yleisesti rinnakkaisjulkaisusta, julkaisemisesta vähän, että esimerkiksi jos haluat pyytää vaikka luvan julkaista tämän jonkun kuvan sun artikkelista omalla nettisivulla tai jossain muussa foorumissa, niin sä voit kysyä tämmöisestä request permission ja voi kysyä tuon rights-linkin kautta. Ja sitten sinne yleensä löytyy suora linkki sieltä julkaisun sivulta, löytyy suora linkki tuonne, josta saa kysyttyä lupaa siihen. Ja sitten toinen asia, että jos on joku vaikka Elsevierin lehdessä julkaisu, niin siellä voi olla vaikka 12 kuukauden embargo-aika, joka tarkoittaa sitä, että se on sen jälkeen sä voit rinnakkaisjulkaisun ladata vaikka sinne tutkrissiin tai Google Scholariin, tai ei kun tuonne ResearchGateen. Ja sitten yksi motivaatio-ongelma tässä rinnakkaisjulkaisemisessa on ehkä se, että se vaatii vähän työtä, ja siitä ei saa esimerkiksi tulospisteitä TTY:lle, ainakaan tällä hetkellä. Että en tiedä, muuttuuko tämä sitten, koska sehän tavallaan pakottaisi opiskelijat tai antaisi niille motivaation tehdä vähän hommia sen eteen. Ja sitten yksi, mikä ainakin meidän laitoksella paljon julkaistaan konferensseja, papereita. Ja konferenssit voi olla niin pieniä, että niille ei ole mitään virallista julkaisukanavaa. Ja sitten sen konferenssin jälkeen voi olla, että sitä ei näe missään eikä saa mistään sitä paperia. Ja niin tässä tapauksessa minusta tuo rinnakkaisjulkaisu on aika tärkeä. Ja tässä
Yksi ongelma on se, että esim. Kirjastokaan ei tiedä näistä yksittäisen konferenssin lupakäytännöistä. Että esim. Itse olen yrittänyt selvittää yhtä IMECO-konferenssista, että saanko mä ladata sen mun konfapaperin tonne Tutkrisiin, mutta eivät he tiedä. Eivätkä tiedä, milloin se tieto voisi tulla aiheesta. Että se hankaloittaa tätä aihetta. No sitten sit vähän kehuja Tutkrisille tässä vaiheessa. Niin esim. Se, että Google Scholar on semmoinen tavallaan, itse käytän sitä paljon, koska se on helppo. Ja niin se löytää Tutkris-julkaisun. Esimerkiksi mä hain yhdellä viimeaikaisella paperin otsikolla, niin se näkyy ekana linkkinä, näkyy toi Tutkris rinnakkaisjulkaisu, mikä oli ihan hyvä. Hyvät mainosta Tutkrisille. Ja sitten yksi toinen puoli, mikä on hyvä, että kirjasto yleensä tarkistaa tai aina tarkistaa ne julkaisut, että onko ne laillisia. Ja jos tulee ongelma, niin ne kirjasto auttaa siinä, että otapas tämä pois ja kysyppäs lupaa tuolta. Että se auttaa tutkijaa. Tutkijan ei tarvitse tietää kaikkia näitä asioita. Ja niin, no sitten ehkä nuoremmille tutkijoille, että mikä on preprintti ja mikä on postprintti. Eli preprintti on se, ennen kuin se on lähetetty johonkin lehteen. Eli se on niin kuin autorin omasta päästä luoma viimeinen versio. Ja sitten taas postprintti on se, kun se on käynyt läpi sen review-prosessin, eli vertaisarvioinnin, niin sitten se on se, sen jälkeen tehty, päivitetty versio on tuo postprintti. Ja sitten yksi, että perussääntö rinnakkaisjulkaisulle on se, että siellä ei ole noita julkaisijan freimejä ja muita merkintöjä mukana, koska ne on sen julkaisijan omia. Ja sitten ihan tämmöinen lyhyt esimerkki, että siis Tutkrisillä on tavallaan oma sivu, josta sä pääset muokkaan kaikkia profiilitietoja ja lataamaan niitä artikkeleita sinne tai konferenssitietoja. Ja sitten on tämä julkinen portaali, mihin pääsee kuka tahansa käsiksi. Ja sieltä voi itse tarkistaa, että onko se nyt, näkyykö se nyt niin kuin mä halusin. Halusin siellä tämä julkaisu. Ja sitten täällä on, mun mielestä niitä on tehty aika helpoksi tämä julkaisujen lisääminen Tutkrisiin, että siellä on kolme tapaa. Ensimmäinen tapa on se, että voit hakea esimerkiksi Scopuksesta tai ArxivX:stä niin niitä julkaisuja tietyllä julkaisun nimellä tai omalla autorin nimellä. Ja siinä ei tarvitse tehdä paljon ylimääräistä työtä. Sitten jos joudut tekemään vähän ylimääräistä työtä, niin voit käydä sen oman julkaisemasi lehden sivuilla ja ladata sieltä esim. RIS- tai BibTeX-tiedoston omalle koneelle ja sitten siitä tämä automaattisesti lataa sieltä tiedostosta ne julkaisun tiedot ja yllättävästi se toimii aika hyvin, ainakin mulla toimii, kun mä demonstroin sitä, että se yleensähän tämmöiset ei toimi kovin hyvin, mutta tässä tapauksessa oli yllättävä. Tietysti se oli vain yksittäinen kokeilu, mutta no niin, kolmas se vaikein asia, mitä teidän pitää tehdä on, että add new from template, eli teidän pitää valita tältä manuaalisesti, onko se lehtiartikkeli vai konferenssiartikkeli vai joku muu vaikka kirja. Ja sitten lisätä kaikki authorit ja otsikot ja muut tiedot manuaalisesti, jonka jälkeen se submittoidaan sinne kirjastolle ja he tarkistaa, että onko se oikein. Jos siellä on virheitä, ja yleensä lähettää sitten siitä jotain viestiä. Eli tässä on olinpas mä nopea, mutta tässä oli nämä tavat, millä noita rinnakkaisjulkaisuja voi lisätä Tutkrisiin. Ja yhteenvetona mun mielestä se on helppo ja turvallinen käyttää. Ja myös toinen hyvä puoli oli, että Google löytää siellä olevat julkaisut ja kirjasto auttaa näissä lupa-asioissa. Ja sitten ehkä aloittaville tutkijoille, että jos et itse mainosta omia julkaisuja, niin ei kukaan mukaan niitä mainosta, eikä sitten niin moni löydä niitä. Sitten meidän laitoksen professorikollegani Robert
oli tämmöisen slaidin tehnyt aiheesta. Mun mielestä tämä oli hyvä muistisääntö, että laita tietoja tänne sitaattiportaaleihin, eli virallisempi esim. Scopus ja sitten tämä Googlen oma Scholari. Sitten toinen asia, että julkaise dataa ja julkaisuja näissä rinnakkaispalveluissa. Ja kolmas, että käy konferensseissa kertomassa omista tuloksista. Että tämä nyt ei ole varsinaista rinnakkaisjulkaisua, mutta se on tiedon siirtoa ja se on aika tärkeää, koska tehdään mielestäni avointa tutkimusta on tehty niin kauan kuin tutkimus on tehty. Että ja pidetään se niin sillä tavalla myös. Mutta joo, tässä on aika paljon aikaa, että jos on kysymyksiä tai haluatte mennä takaisinpäin slaideissa, niin voidaan tehdä niin. Joo, hei vaan, Sanna Kumpulainen kirjastosta. Voisin kommentoida sitä, puhuit siitä Juulista, että sinne tulee aina se vuoden vanha matsku, eli siellä on tällä hetkellä on 2014 julkaisutiedot näkyvissä. Ja Juulihan on sellainen, että sinne viedään aina tämä opetusministeriön julkaisutiedon keruun materiaali kerran vuodessa. Eli se päivittyy sillä lailla. Mutta tähän on nyt tulossa muutos. Eli Virta julkaisuportaali, mutta se ei ole vielä valmis. Mutta se tulee toimimaan sillä lailla, sitten kun se saadaan se asiakaskäyttöliittymä valmiiksi, niin meillä päivittyy nyt jo joka yö Tutkrisista tiedot sinne. Että siltä osin myös se näkyvyys paranee. Toi, hyvä uutinen. Olisiko vielä? Tämä ei nyt suoranaisesti liity noihin julkaisuihin, mutta onko yleisesti TTY:llä käytössä nämä ORCID-tunnisteet? Siis liitymme juuri tähän 1.6. alkaneeseen ORCID-konsortioon, mutta sitä ei ole vielä implementoitu. Vielä kysymyksiä? Kiitos, Sampo. Kuuluuko mun ääni? Kuuluu. No niin. Päästään aloittaa vähän etuajassa, mutta ei se mitään. Katsotaan, venytetäänkö me vai pääsettekö tekin etuajassa täältä pois. Mutta minä ja Kaisa ollaan täällä kertomassa TTY:n ja TTY:n kirjaston tutkimusdatapalveluista ja avoimesta julkaisemisesta ja sitä, että miten sitä julkaisutoimintaa sitten meillä tuetaan. Mä käytän nyt ihan tämmöistä perinteistä näpäytystä. TTY:llä on tutkimusdatapolitiikka. Se on julkaistu tammikuussa tänä vuonna, tämän vuoden alussa. Toivottavasti olette kaikki siihen tutustuneet ja sen lukeneet tutkasta. Ja sitten tuolta kirjaston sivuilta se löytyy. Se politiikka pitää sisällään datan keräämistä ja tallentamista ja sitten hallintaa koskevat yliopistotason periaatteet ja linjaukset. Ja nyt tämä kuva, mikä tässä taustalla näkyy harmittavan pienellä kyllä tosin, niin on sitten screenshotti sellaisesta palvelusta, joka ei ole vielä julki, mutta se on sitten tämän tutkimusdatapolitiikan jalkauttamisprosessin
työryhmän hedelmä. Ja sitä on nyt työstetty pitkin kevättä. Se tosiaan ei ole vielä ihan viimeistä silaustansa ja niittiä saanut, mutta kovasti työstämme sitä eteenpäin. Sen tutkimusdatapolitiikkatyöryhmän tahto tai toivetilana oli, että me voisimme jakauttamisporukassa työstää TTY:n tutkimusdatapalveluista ikään kuin sellaisen palvelukattauksen tai checklistin, joka on nivottu sen tutkimusprojektin eri vaiheisiin. Ja tarkoitus oli nimenomaan se, että tutkija sillä kyseisellä hetkellä, kun sillä sen projektin edetessä nousee mieleen kysymys datan hallintaa koskevista asioista, niin hän voisi sitten suoraan tsekata sen asian täältä tai kontaktoida sitten oikeaa tahoa. Tämä tutkimusdatapalvelukattaus on suunniteltu niin, että se olisi voimassa 2017 vuoden loppuun johtuen Tampere 3 kytköksistä. Et sitten katsotaan, että mitä sille tapahtuu sen jälkeen, ja toki sitten täytyy miettiä, että miten työstetään yhdessä sitten Tampere 3:lle sitä tutkimusdatapolitiikkaa. Datapolitiikassa niin kuin tärkeimmät asiat oikeastaan on se, että aineisto on lähtökohtaisesti tutkimusaineisto. TTY:n piirissä niin kuin tuotettu tutkimusaineisto on lähtökohtaisesti avointa ja yhteiskäyttöistä. Ja tosiaankin niin tämä on niin kuin nyt sen tueksi, nimenomaan sen työn tueksi. Mä katson, että sanoinhan mä kaiken, mitä mun piti. Kyllä. No tuossa se nyt olikin. Sen lisäksi, että se on avointa, niin toinen tärkeä asia, mikä sieltä tutkimusdatapolitiikasta nousee, niin on tuo aineistohallintasuunnitelma, josta tässä jo aikaisemmin olikin puhetta. Aineistohallintasuunnitelmassa otetaan kantaa aineiston keräämistä, tallentamista, säilömistä, jakamista, käyttöoikeuksia koskeviin kysymyksiin monipuolisesti. Ja sitten se on sellainen juttu, että vaikka sitä se datapolitiikka edellyttää sen aineistohallintasuunnitelman laatimista ja rahoittajatkin niitä haluavat, niin silti se pitäisi olla sellainen, että se täytyisi tulla sieltä tutkijasta itsestänsä, että se on osa nykyaikaista tutkimuksen tekemistä, että suunnitellaan tavallaan se, myöskin se aineistohallinta huolellisesti. Ja sitten kun se aineistohallinta on suunniteltu kunnolla, niin sitten se on helpompi loppupeleissä avata se aineisto. Meillä on työkaluna tällainen DMP-tuuli. Sitä ei ole pakko käyttää. Sen aineistohallintasuunnitelman saa edelleenkin tehdä parhaaksi katsomallaan ja haluamallaan tavalla. Mutta tuo tuuli auttaa nyt siinä, että siellä on ne rahoittajien pohjat. Siellä on myöskin sellainen yleinen pohja, jos nyt ei vaikka hakisikaan sitä tutkimusrahoitusta, niin sieltä voi täyttää myöskin sen yleisen pohjan, jos haluaa itsellensä. Mutta tällä hetkellä jo on käynnissä tekesillä terveyden ja hyvinvoinnin haku, jossa edellytyksenä on myöskin aineistohallintasuunnitelman tekeminen. Ja sen voi tehdä tällä tuulityökalulla, jos haluaa. Suomen Akatemian hakuihin aineistohallintasuunnitelma todennäköisesti tulee muuttumaan sillä tavalla, että sen sijaan, kun se on aikaisemmin pitänyt kytkeä, mä näytän tällä sormilla, se on pieni kappale, minkä sinne on saanut laittaa osaksi tutkimussuunnitelmaa, niin nyt on puhuttu, että se tulisi muuttumaan niin, että sen saisi jättää sen tutkimussuunnitelman liitteeksi, jolloin se tila ei olisi niin rajallinen. Sitten siellä on vielä, tämä on tosiaan tällä hetkellä pilotointivaiheessa tämän vuoden loppuun asti, mutta tosiaan sieltä löytyy vielä horisonttipohja, että jos on kiinnostunut Eurooppa-rahoituksesta, niin sitten voi sitä horisonttipohjaakin siellä täytellä. Tuulista löytyy myöskin ohjeet, että sen lisäksi, että siellä on ne kysymykset, jotka ohjaa sen aineistohallintasuunnitelman laatimiseen, niin sitten siellä on myöskin ohjeistusta siihen, että millaisia asioita kussakin kohtaa olisi hyvä pohtia. Mä katson nyt.
Sitten tutkimus- ja dataopas on kirjaston tuottama aineisto nimenomaan tutkimusdatan hallintaan liittyen. Käykää katsomassa, jos ette ole vielä sitä tehnyt. Siellä on paljon kaikkea hyödyllistä. Se on nyt sun vuoro. No niin, jatketaan. Jatketaan seuraavaksi lähinnä tästä julkaisujen tallennuksesta. Että Sampo tuossa kertokin jo tästä tutkriisistä, että miten sinne saa rinnakkaistallentaa artikkeleita. Ja katsotaan nyt sitten vähän taustaa tälle, että miksi sitä pitäisi tehdä. Eli tuossa vuodenvaihteessa edellinen rehtori antoi kaksi edellytystä, tämmöistä päätöstä. Ensinnäkin siitä, että väitöskirjat pitäisi julkaista myöskin tutkrisissa sen painetun väitöskirjan lisäksi. Ja toinen edellytys koski tutkimusartikkeleita ja niiden rinnakkaistallennusta. Ja tässä edellytyksessä mainittiin, että tutkimusartikkeleita voi rinnakkaistallentaa tutkimustietojärjestelmän lisäksi myöskin oman tieteenalan vakiintuneeseen avoimeen julkaisuarkistoon. Eli tutkris ei ole se ainoa vaihtoehto. Me tietysti toivotaan, että myöskin sinne tutkrisiin näitä artikkeleita tulee. Eli jos tämä artikkeli vaikka julkaistaan jossain arkiivissa tai muussa, niin tutkrisissä voisi olla sitten linkki tähän versioon tutkristiedoissa, että se löytyisi sitä kautta. Joo, kommentoin vaan tähän, kun itse saarnasin tämän arkaavin puolesta, että totta kai on hyvä, jos se on myös tutkrisissa. Niin olisi ihan suosittu molempiin vaan. Näin on. Aika usein tässä vaiheessa kuulee kysymyksen ResearchGateista, että onko tämä nyt sitten ResearchGate sellainen julkaisuarkisto, mitä voisi käyttää omien tutkimusartikkelien rinnakkaistallennukseen, mutta sellainen palvelu ResearchGate ei ole, koska se on kuitenkin vähän tällainen kaupalliseen päin kallellaan oleva palvelu, ja sen pysyvyydestä ei voida olla varmoja. Se voi ihan koska tahansa muuttua aivan toisenlaiseksi palveluksi. Et tietenkin ResearchGatea saa käyttää, ja siihen totta kai sinne voi laittaa omia artikkeleitakin, mutta tutkris voisi olla se pääpaikka, johon näitä artikkeleita tallentaa, ja sitten sen lisäksi johonkin muihin näihin palveluihin. Että tutkris on pysyvä, koska se on TTYn oma julkaisuarkisto, niin siinä mietitään näitä pitkäaikassäilytyksiä ja sitä, että ne löytyy mahdollisimman hyvin sitten internetin kautta nämä artikkelit myöskin tutkrisista. Ja hyvin ne tuntuu sieltä löytävänkin, kun hakee artikkelia, niin aina ne siellä ensimmäisten tulosten joukossa on. Sampo tuossa kävikin tätä tallennusta läpi, ja tosiaan me ollaan yritetty ja pyritty tekemään tästä mahdollisimman helppoa, että se ei vaatisi paljoakaan, että sinne artikkelin tallentaa. Ja tärkein asia tässä tallentamisessa on ehkä tutkijankin kannalta tämä oikea versio, ja sen tarkistaminen on tutkrississä melko helppoa, koska sinne on integroitu tämmöinen Sherpa Romeo-palvelu, joka on myöskin vapaasti netissä saatavissa. Eli täältä Sherpa Romeosta pystyy tarkistamaan yksittäisten lehtien tai kustantajien käytäntöjä. Siellä kerrotaan, että minkä artikkeliversion lehden artikkeleista saa tallentaa julkaisuarkistoon tai jonnekin muualle. Siellä kerrotaan ihan, että preprintin saa laittaa tällaisiin paikkoihin, postprintin tällaisiin ja kustantajan version tällaisiin paikkoihin, jos se on mahdollista. Eli nyrkkisääntönä voisi sanoa, että kun ajattelette omien artikkeleiden tallentamista tutkrisiin, niin tallennatte sen postprint-version, eli sen oman viimeisen version, joka on läpikäynyt vertaisarvioinnin. Se on yleensä se versio, jonka artikkeleista saa tallentaa. Kustantajan version saa tallentaa todella harvoin. Ne on vaan ihan muutamia kustantajia, yleensä Open Access-kustantajia, jotka käyttää Creative Commons-lisenssejä, jotka sallii tämmöisen tallennuksen. Mutta että nämä isot kustantajat, Elsevier, Springer, IEEE, nämä menee kaikki tällä postprint-versiolla. Ja tietenkin näissä täytyy sitten ottaa huomioon myöskin se embargo, eli karenssiaika. Eli esimerkiksi Elsevierillä
karenssiaika on usein 2 vuotta siitä, että se artikkeli on julkaistu lehdessä ennen kuin sen saa laittaa julkaisuarkistoon. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että te voisi tallentaa sitä artikkelia vaikka jo heti saman tien tutkrissiin, koska tutkrississä voidaan asettaa se embargo niin, että se artikkeli tulee julkisesti näkyviin vasta sen jälkeen, kun se embargo-aika on ohi. Eli se artikkeli on siellä tutkrississä piilossa 2 vuotta, jonka jälkeen se avautuu sitten automaattisesti kaikkien käyttöön. Eli jos teillä on tällaisia artikkeleita, joissa kustantaja käyttää embargoa, tallentakaa ne vaan heti tutkrissiin. Siellä ne säilyy, eikä tarvitse muistaa enää sitten myöhemmin, että missä se on se oikea versio ja onko se tallennettu vai eikö se ole tallennettu. Se voi odottaa tutkrississä sitä embargon päättymistä. Ja tuossa lopussa lukeekin, että kirjasto tarkistaa aina kustantajan rinnakkaistallennuskäytännöt. Eli jos te tallennatte jotain tutkrissiin, näitä kustantajien tai näitä pdf-jä, niin ne ei tule näkyviin saman tien tutkrississä ollenkaan, vaan että ne tulee aina kirjastoon tarkistettavaksi. Ja me katsotaan sitten ne kustantajien käytännöt, minkä version saa laittaa, onko tallennettu sellainen versio, että sen saa tallentaa. Ja otetaan sitten tutkijaan yhteyttä ja sanotaan, että hei, tämä kustantaja ei sallikaan tätä versiota, että olisiko sulla tämä versio, niin sitten vaihdetaan versiota sinne tutkrissiin ja julkaistaan se. Eli, ja jos teillä on jotain kysyttävää näistä versioista, että ette ole ihan varmoja, että minkä saa laittaa, niin aina voitte ottaa yhteyttä kirjastoon, niin me kyllä pyritään auttamaan. Konferenssit on tosiaan hieman hankalia, koska nämä pienet konferenssit on sellaisia, että niillä ei välttämättä ole niitä käytäntöjä, ja niiden selvittäminen jälkikäteen voi olla todella hankalaa. Mä mainostan vielä ihan uunituoretta Open Access-opasta, joka avattiin eilen. Se ei löydy vielä kirjastojen sivujen kautta, mutta tuossa on osoite, jota kautta sinne pääsee tutustumaan. Eli tässä Open Access-oppaassa keskitytään avoimeen julkaisemiseen, siihen, että mitä hyötyjä Open Accessillä on, miten rinnakkaistallennetaan ja minkälaisia Open Access-lehtiä on olemassa ja miten voi valita sopivan Open Access-lehden omalle tutkimukselleen. Ja täältä löytyy tuolta rinnakkaistallentaminen välilehdeltä löytyy myöskin ohjeita siihen, että minkä version saa tallentaa noista artikkeleista. Ja tuossa mä unohdinkin sanoa edellisen dian kohdalla, että kirjastohan on nyt aloittanut noiden Creative Commons-lisenssin alaisina julkaistujen artikkelien tallennuksen automaattisesti. Eli jos te julkaisette lehdessä, jossa artikkelit julkaistaan Creative Commons-lisenssillä, ja kirjasto sitten tässä validointivaiheessa huomaa, että tämä onkin sellainen artikkeli, niin se tallennetaan tutkrissiin ihan näin, koska nämä Creative Commons-lisenssit sallii kustantajan PDF:n käyttämisen, ja me pystytään se sinne tutkrissiin tallentamaan. Open Access-oppaan lisäksi meillä on toinenkin ihan uusi opas, tutkijan palvelut. Ja tämäkään ei nyt vielä löydy kirjaston sivuilta, mutta tuosta osoitteesta sitä pääsee katsomaan. Ja tähän oppaaseen on koottu sitten tähän tutkimusprosessiin liittyviä asioita ja sellaisia vinkkejä ja neuvoja ja resursseja, joita kirjasto pystyy tarjoamaan. Ja täältäkin löytyy lisätietoja tuosta julkaisemisesta, lehden valinnasta ja muusta. Ja myöskin sitten tänne tutkimuksen alkuvaiheisiin, sinne ideointivaiheeseen ja sitten myöskin siihen tutkimusvaiheeseen, minkälaisia resursseja kirjasto pystyy tarjoamaan ja minkälaisia tietokantoja, muuta tällaista tietoa siitä. Nämä oppaat on tällä hetkellä saatavissa pelkästään suomeksi, mutta ne on tulossa myöskin englanniksi. Varmaankin tuossa heti kesälomien jälkeen saadaan ne englanninkielisetkin julki. Mutta että tällä hetkellä niitä pystyy sitten suomeksi katsomaan. Tähän loppuu vielä mun ja Sannan yhteystiedot. Eli meihin voi ottaa yhteyttä data-asioissa ja julkaisuasioissa näihin osoitteisiin. Ja aika paljon me saadaankin kysymyksiä ainakin tuosta julkaisemisesta tulee, mutta jos te olette epävarmoja asiassa, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä, niin kyllä me yleensä saadaan jonkunlainen ratkaisu asioihin tehtyä. Että
aika vähän näitä julkaisuja kuitenkin jää selvittämättä, että voidaanko tallentaa vai ei. Näin, kiitoksia. Kiitos. Mä sanon nyt vielä yhden asian, jonka mä tietysti unohdin sanoa, vaikka mä oikein niin kuin pinnistelin, että mä sanon sen. Niin avoimuuteen ja avoimeen tieteeseen liittyen. Me on jonkun verran kuljettu tiedekuntien johtoryhmissä puhumassa avoimesta tieteestä. Ja se, minkä mä aina unohdan sanoa, on se, että vaikka me kuinka paasataan tästä avoimuudesta, ja se on tosi hieno ja myöskin talonlinjausten mukaista, niin ei se sitä tarkoita, että kaikki pitää aina avata. Että avoimuutta on monella asteella, että meidän tarkoitus ei ole se, että kaikkien on avattava kaikki datansa ja kaikki mahdollinen, että kaikki vaan niin kuin tuonne julkisesti saataville, vaan se, että esimerkiksi sen datasetin, jos ette halua avata sitä aineistoa, niin esimerkiksi kuvailette ne metatiedot, voi tallentaa myöskin Tutkrissiin tai johonkin muuhun sellaiseen metatietopalveluun, että mistä se, että se tulee se teidän datasetti haettavaan kuntoon, että ihmiset löytää sen. Sitten te voitte itse harkita sitä, että haluatteko te jakaa sitä jollekin muulle vai ette. Että ei niin kuin sillä tavalla kannata pelästyä, että nyt sitten kaikki täytyy heti vetää avoimeksi. Että edelleenkin tehdään yritysyhteistyötä ja ymmärretään myöskin se puoli, että kaikki ei voi aina olla avointa. Mutta että sitten taas rahoittajien näkökulmasta se voidaan sanoa myöskin niin päin, että yhä useammin se on edellytys kuitenkin sille, että saa rahoitusta, että mahdollisuuksien mukaan myöskin pyrkii siihen, että avaa aineiston. Ja joskus se on jopa sen, että saa sen paperin läpi. Aivan. Niin voi olla, että sen datan joutuu avaamaan. Olisiko teillä kysyttävää? Joo. Tarvitsen mitään. En tarvitse mitään. Mikrofonia. Sellainen vaan, että minulla on etsimessä yksi data, jonka olen ihan kautta julkaissut avannut kokonaan, mutta olen tarkoitus lisätä se myös Tutkrissiin, mutta jotenkin ei tuntu järkevältä samoja metatietoja syöttää moneen kertaan moneen järjestelmään, niin onko teillä tulossa jossain vaiheessa mahdollisuus importata se sinne suoraan tai... Ei, mä otan varmuuden vuoksi tämän mikin. Juuri tänä aamuna keskustelimme Tutkrisväen ja kirjaston tutkimusta tai ihmisten kanssa siitä, että miten päin tätä jatkuvana prosessina kannattaisi tehdä, että halutaanko täällä lähtökohtaisesti kuvailla Tutkrisiin aineistot samassa yhteydessä kuin julkaisut vai ajatellaanko, että ne kuvaillaan johonkin muualle ja sitten sieltä tuodaan Tutkrisiin ja molemmat putken päät on ihan auki, että jos haluat, että ne viedään sieltä Tutkrisiin, niin me mielellään otettaisiin demokeissi, jolla me voidaan näyttää sitten sekä täällä TYT:n päässä että me ministeriön päässä, että näin tämä toimii ja saada se pieni resurssi, että me tehdään se homma kuntoon. Mä luulen, että mä tiedän, mistä aineistosta sä puhut. Eikä se muuta meidän veljeksi. Mutta siis kyllä on tulossa, jos se meistä riippuu. Sitten toinen vielä meidän kirjastolle, eli se on julkaisu sieltä sekä dataa että sen datan käsittelyä, joka on tulkittavissa ohjelmistoksi. Ja jos mä lisään sen sinne Tutkrisiin, niin siellähän on vaihtoehtoinen datasetti ja sitten se ohjelmistolle oma julkaisunsa, mutta mitäs nyt tässä on molempia, niin onko mä nyt tehnyt todella hölmösti, kun mä oon julkaissut ne samaan aikaan, mun sitten erikseen julkaista vai pystyykö sinne lisäämään semmoisen niin kuin yhdistelmän? Mä lisään sen kahteen kertaan sitten. Joo, mä voin tuohon, se vähän vaikea sanoa, kun ei tunne tietysti tätä tapausta, mutta ota yhteyttä, voidaan sitten vielä yhdessä, että miten se kannattaa laittaa, minkälainen se nyt on. Koska tulospisteoptimoinnin kannalta mun tarvitsisi saada se 40 tulospistettä siitä ohjelmistojulkaisusta, kun datajulkaisusta niin, ei ole sitten jatkon kannalta, jos datajulkaisustakin alkaa saamaan pisteitä, niin sitten tulee niin kuin no molemmista. No joo, en tiedä. Kyllä. Tiedämme tilanteen. No. Olisiko muu lisää kysymyksiä? Herättikö ajatuksia? Saa myöskin kommentoida. Joko tätä viimeistä settiä tai sitten ihan
yleensä ottaen koko päivää? Iltapäivää. Haluatko Sanna sanoa loppukaneetit? No, itsehän tulin kesken tänne, että en voinut koko iltapäivän osalta, mutta haluaisin kiittää kaikkia osallistujia ja toivottavasti tästä oli apua. Ja haluan kiittää myös esiintyjiä kaikkia. Tämä oli oikein hyvä. Ja myös kiitokset Sannalle ja Kaisalle. Ollaan yhteyksissä tosiaan kirjaston kautta saa sitten näitä palveluita, että me ohjataan sitten eteenpäin, jos ei meistä ole apua, niin yritämme kuitenkin auttaa. Kiitos.